Hei vaan, se on heinäkuu ja uuden jakson aika. On aika paljon tapahtunut sitten viime näkemään. Kasvustoissakin on ollut aikamoista vuoristorataa. Mä ajattelinkin, että tänään käydään kurkkaamassa, miltä siellä näyttää just tällä hetkellä ja mitä siellä on tapahtunut. Käydään myös katsomassa niitä kerääjäkasvi- ja aluskasvikokeita, että miten ne on onnistunut siellä kauran alla. Ja luvassa olisi myös toivesisältöä. Nimittäin uuden hallin esittely. Tervetuloa mukaan! Tai siis eihän tämä enää mikään uusi halli ole, tämä on rakennettu 2019. Tässä oli sellainen Sikalan laajennusosa, mikä haluttiin hyötykäyttöön. Siitä purettiin kaikki muu pois, paitsi sokkeli jäi. Että saatiin tällaista korkeampaakin tilaa. Sitten tässä on tällainen matala osa, missä on metallintyöstökoneita. Ei ole kauhean montaa hommaa, mitä ei täällä pystyisi itse tekemään. Meillähän ei siis aikaisemmin ollut minkäänlaista lämmintä tilaa, niin tämä on nyt kyllä ihan ehdoton, että pystyy kasvukauden ulkopuolellakin jotain töitä tekemään. Mä en ole tainnut paljastaa teille vielä, että meille tuli uusi traktori. Tällainen oli testissä kylvöillä ja se osoittautui meidän tilalle ihan sopivaksi. Kriteereinä oli, että ei saa painaa liikaa, ettei ole tiivistymäriskiä ja sitten, että pitää olla automaattiohjaus. Nyt siinä on RTK-tarkkuus ja nyt siinä on ladattukin MM-visusta jo kartat, että sitten pystytään tuossa syystöissä katsoa, että miten ne pelittää. Täällä on riittävästi pistokkeita, joka paikasta saa kunnon sähköä ja sitten täällä menee toi paineilmalinjastokin. Ja sitten tuolla ylhäällä on parvi, missä on säilytystilaa. Ja parven alla on sitten, tää on mun yksi lemppari täällä, kasvinsuojelainen varasto. Ja sitten tonne saa reseptit kirjoitettua ylös ja siellä on kaikkien lohkojen pinta-alat. Ja ruiskutetaan ton oven takana, niin ei ole kauhean pitkä matka sitten viedä noita aineita sinne roudailla. Sitten täällä on myös toimistotila, missä on 2 työpistettä ja täällä on duulista. Tähän voi sitten merkitä check, kun on tehty. Aika paljon vielä kuivauskauteen liittyvää, mitä pitäisi kerätä tekemään. Täällä lämpee maalämmöllä. Se on ohjelmoitu niin, että se haistelee ulkolämpötilaa, että kannattaako se viilentää yöllä. Ja sitten tuossa talvella kunnolla lämmityskaudella, niin se oli ohjelmoitu niin, että se otti huomioon ulkolämpötilan ja että mikä oli sähkön hinta, että kannattaako sen tänään lämmittää vai huomenna. Sellainen tämä on. Täälläkin on kyllä ollut ihan älyttömän kuivaa niin kuin muuallakin eteläistä Suomea. Toukokuun puolesvälissä 14 milliä, sitten ekan kerran oikeastaan vasta juhannuksen jälkeen. Yllättävän hyvältä nämä kasvustot nyt näyttää. Mähän luovutin tuossa yhdessä vaiheessa ja päätin, että ei ajeta mitään kasvitautiaineita, kun oli niin kuiva ja näytti niin surkealta kaikki kasvustot. Mutta sitten se ennusti sellaista kasvitaudelle oikein otollisia olosuhteita, kosteita ja hautovia ukkoskeleja, niin sitten päätin, että ajetaan. Ja kyllä se nyt näytti, että se oli ihan oikea ratkaisu. Me ollaan tänä vuonna sadetettu 40 hehtaaria yhteensä. Me aloitettiin sadetukset vaan liian myöhään, mutta ensi vuoteen on nyt sitten kaikki manööverit kunnossa, niin on helppo iskeä heti, kun näyttää kuivalta. Tälle vuodelle ihan kohtuullisen näköinen kaura täällä. Tämä on ringsaakkeria. Ei ole kaikista satosin lajike, mutta siinä on ollut hyvä laatu ja sitten sitä pääsee kohtuuajoissa puimaan. Mutta se, miksi me ollaan täällä lohkolla, niin täällä on se monilajinen aluskasvi, kerääjäkasviseos. Täällä on englanninraiheinä, erilaisia apiloita sinimailasta ja vaikka mitä muuta. Tää on se monilajinen seos. Ja sitten me käytiin Topinkaa tänne kylvämässä, tai siis mä katsoin vierestä, kun
Topi kylvi, niin näitä kerääjäkasvihavaintokokeita. Tässä on esimerkiksi sikuria. Tätähän oli siellä maanparannusnurmessakin, mitä käytiin viime jaksossa katsomassa. Tämä on kuuminta hottia nyt täällä kerääjäkasvimarkkinoillakin. Kerääjäkasvin olisi tarkoitus pysytellä siellä aluskasvina sen koko kasvukauden ajan ja sitten syksyllä, kun satokasvi puidaan siitä päältä pois, niin sitten kerätä sieltä ne ylimääräiset ravinteet ja sitten toisaalta seuraavana vuonna hajotessaan niin luovuttaa ne sitten uudelle kasville käyttöön. Ja tietysti kun se parantaa maan multavuutta, niin sitä kautta sieltä muutenkin irtoaa ravinteita paremmin ja selvitään paremmin noista pitkistä kuivista poutajaksoista. Täälläkin niin tämä sikuri on näissä, missä on tämä hyvä kasvusto, niin pysytellyt täällä aluskasvina aika pikkuruisiaan, mutta sitten tässä on tällainen vähän harvempi kasvustokohta, niin täällä näkee kyllä, että se on aika hyvin kasvanut jo siellä. Sitten täällä on erilaisia apiloita. Tässä on nyt esimerkiksi veriapilaa. Se tekee tällaisen yhden pitkän kukkavarren ja sitten sen kasvurytmi on niin nopeata, että sillä on kukinto jo täällä. Ja vaikka tämäkin on täällä aluskasvena, niin tossakin oli äsken useampi hyönteinen nauttimassa tuosta kukinnosta. Kyllä mä luulen, että tätä kyllä jatkossakin käytetään noissa kerääjäkasviseoksissa. Tää on hauska. MM-visu veikkaa tällä seinulle puintipäiväksi 2. päivä elokuuta. Ja kevätviljoista se veikkaa ensimmäiseksi vanille mallasohra ja sille päivämääräksi 9.8. Mä kerron seuraavaksi jaksossa, kuinka meidän on käynyt. Mut nyt mä lähden kotiin ennen kuin mä kastun. Moi moi!